Hetäs kaikki, mä oon Pakpa ja jäljät kuis vähän Granny Crew. Ja mä ajattelin tässä alussa, tästä tulee monipuolinen video, Granny Crew video nimittäin. Multa on pyydetty paljon asioita ja mä en ole ehtinyt tutkia paljon asioita, joten tästä tulee vaikka mitä. Eli tässä ihan alus mä kokeilen eka ainakin sitä, että mä meen ovesta ulos ilman Grannyä, eli tässä praktises. Ja sitten ilman Grannyä mä kokeilen myös laittaa nallen kehtoon. Ja jos ei sitten tapahdu mitään interesting, mä kokeilen mennä taas ovesta sillä stylilla. Ja sitten sen jälkeen otetaan Granny Crew mukaan messiin, kokeillaan autolopetusta ja ovilopetusta ja kuolemista with Granny Crew. Eli pysykää mukana koko videon ajan ja hei, muistakaa painaa sitä mötömötönapolle. Eli nyt ihan ekana kokeillaan uutta loppua ilman Granny Crewta. Let's see, let's see. Eli me juostaan pois sieltä, kun Granny ei ollut kotona. No okei, tyhjä talo. Ahaa, Granny oli siis just tulossa kotiin ja sit se oli silleen, että kuka lähti mun talosta? Oikata, miksi se on auki? Mä jätin oven kiinni, sisältäpäin lukittuna. Tai sit se on vaan onnellinen, että hei! Mä en oo onnellinen tästä. Ja onnellinen siitä, että hei, joku avas mulle oven, jei, mä pääsin sisälle omaan kotiini, jee! Ja nyt sitten ois vuorossa Nalle kehtoon ilman Granny Crewn läsnäoloa. Let's see what's happen, jos jotain edes tapahtuu. Koska tää on aika interesting, jos mä pääsen näin laatikoiden ohi. No niin, Nalle Karhu, sä tuut meitsin mukaan. Sydämen tykytystä ei kuulu, pitäisikö mun huolestua? Tää Nalle on kuollut. No ennen sitä viedän tää kirja, koska mä haluan koittaa, että entäs mä mien ton Nallen sille Grannyn tyttärelle. Näin kommenttien mukaan se olisi Grannyn tytär, joka on täällä hyllyn takana, joten let's see, let's see. Jotenkin tuntuu oudolta, kun se ei pamppaile, kun se on mulla kädessä, mutta no kokeillaan. Hello, sinä viekää nainen. Tykkääks Nalleista? Nähtävästi sä et osaa arvostaa tää Nalle ja sä et tunnista tää Nalle. Voinko mä uhrata sen Nalleen tähän kirjalle? Ei, mä en voi. No okei, viedään tää sinne kehtoon, koska tosta ei tapahdu mitään sad. Eli nyt tapahtuu jänniä, jos tapahtuu. Huom, jos tapahtuu. Noin. Okei, se tuli sen sittenkin. Siinä meni vaan jonkun aikaa. No jos sä seuraat mua, mä voin näyttää, missä sun mamma on. Jos sua kiinnostaa sun maman näkeminen, niin kuin tänne näin. Come, come, come. Tänne näin. Tule, tule, tule. Tule nyt, viekäs ystäväiseni. No älä sitten tule, boring. Joku saa kommentista, että se tapahtuisi jotain jänskempää, että se tapahtuisi jotain, että Slendrina lähtee perään ja tälleen, no ei tapahtunut. Ja sitten tähän perään me voitais kokeilla melkeinpä sitä, että mitä tapahtuu, jos Nallen kera pääsee täältä ulos, mutta tässä voi mennä taas jokunen tovi. Oi nami nami nami, kyllä on rakkaudella maustettua piffiä. Ootteko samaa mieltä? Granny Crew välittää lemmikistään toden totta, kun pitää vessan pöntössä pihviä, joka mun pitää viedä sen hämähäkille. Ja tässä samalla mä tein myös tusauttaa sen hämähäkin haulikolla. Kyllä vain, kyllä vain. Eli laitetaan tää miitti tähän. Sitten se ällöttävä ystäväinen tulee tohon. Ja sitten mennään näin ja BAM! Bidibim, bidibim, you are dead, you little disgusting stupid. Do. Toivottavasti se herää uudelleen. Jos se herää uudelleen, niin. Huu, I don't like the other. Mutta joo, nyt me tapettiin se hämäkäk niin sanotusti. Ja openataan se door ja kauttaan saako Nalle mitään happeningiä tähän touhuun. Open, open ja ulos täältä, jos Nalle vaikuttaa enää mihinkään. Vai onko tässä sama lopetus kuin äsken? Oh, cool! Tähänkin on tällainen sentrina, onko se, minne sä menit? Oh, mama! Ja sitten katosi yhtäkkiä. Okei,
Cool, älä kiit. Ja sitten otetaan kiinni myös, että extreme, ei kiitos, otetaan easy. Ja mennään pelaamaan Granny Crewn kanssa. Tän alkuun me voitais koittaa semmoista kikka kakkosta, että annetaan Granny Crewn tappaa meidät. Nimittäin joku sanoi, että siinäkin on uusi lopetus, joten let's see. Tsiikataan millainen lopetus siitä tulee, kun Granny Crew tappaa meidät. Antaaks meidät sille hämähäkille ruuaks? Interesting idea. Mä avaan tän oven ja sä voit tulla liiskaamaan mut, niin nähdään miten tää homma pelittää. Et missä sä oot, Granny? Sä oot tosi hidas. Come here. Tule tänne. Mulla on ollut ikävä sua, Granny Crew, my love. Onks se ollut aina noin hidas? Mun mielestä tää on hidastettu. Saadaanko me uusi loppu vai vanha loppu? Okei, okay, no. Tää näyttää aika lailla vanhalta tutulta lopulta, ootteko samaa mieltä? Mä oon ainakin sitä mieltä, että tää on vanha lopetus. Aika surullista, että se uusi lopetus pitää väkisin saada, jos semmoista edes on. Hello Granny, I don't love your mouth because it stinks a little. Mut anyways, nyt sitten koetaan vetää tää läpi. Ilman mitään probleemoja with Granny Crew. Tästä tulee interesting. Pitkästä aikaa Grannyä with Granny. Joo niin, tästä tulee jotenkin se on deja vu. Aina kun mä menen tähän, niin morjensitaan aina Granny Crewta. Ja bensa on tällä kertaa tuolla. Nice. Eli mulla on batteri ja bensa heti käden ulottuvilla ja sieltä tulee meidän Granny. What? Mihin se katos? Okei. Okay. Hello Granny. Moi, ei. Sä oot yhtä tohello kuin aina. Siis aina sama. Aina sama kalterin seinä, niin sä kaadat sen. Come on! Tohelun mummo, opettele vähän diilaamaan ja häntläämään tätä touhua. Mä en kaipaa sun ansojasi tänne, koska mä en tykkää sun ansoistasi. Sä et varmaan tajua sitä, että sun ansoista ei tykätä, mutta mä en oikeastikaan tykkää niistä, niin kuin silleen niin kuin näin tiedoksesi saatettakoon, Granny Sein. Me voitais toi tiputtaa tosta ja mennä tänne autoon, sitten niin jo, täällä on tää start. Olisiko ihan siistii kokeilla silleen, että kun Granny Crew on tuo auton takana ja painaa starttia, mitä tapahtuu? Mutta mä veikkaan, että siitä ei välttämättä tapahdu mitään, tai pahimmillaan sä jäät kiinni Granny Crewlle tai jotain muuta yhtä kauheaa. Jos se löytää täältä autosta, niin mä näen sun pesäpalloa mailan, my Fredo Seinä. Harmi, että se voi kääntää ruutua, koska mä haluaisin ton lokeron auki. Mutta Granny, sen mä voin sanoa, että sä et näe mua. Et laita karhurautoja portaisiin, please. Ei, se laittoi se karhu. Mitä se tulee takas? This not good, Granny. Sun ei tarvitse ihailla tätä autoa. Sä oot nähnyt tätä autoa ennenkin. Okei, tää on aika pelottavaa, Granny. Tiesitkö sitä? Voisitko niin kuin häipyä täältä? Mä en ole täällä. Sä et haista mun parfyymiä, vaikka mulla semmoista onkin ja se haisee aika, tai tuoksuu aika hyvälle, mutta sä et silti voi haistaa sitä. Tai jos sä voit, niin se on vielä pelottavampaa, koska sä oot puhelimen sisällä pelissä. Et laita enempää karhurautoja. Okei, äänien perusteella se ei laittanut enempää karhurautoja. En mä voin mennä ulos täältä autosta ja se on kivasti tossa keskellä. Voi Granny, minkä menit tekemään? Voi soikoon. Mä jään kiinni siihen ansaan nytte, koska I can't do this. Pitäis mä ottaa to... Mä en voi ottaa to akku enää irti. Mä olisin voinut ottaa se irti ja sitten heittää se tuo ansaan tai jotain, mutta I don't know, mun pitää jotenkin päästä ansa ohi. Mä en tehnyt mitään, se oli vahinko, Granny. Sä et tuu tänne saunaan. Jos sä tuut tänne saunaan, niin se on creepy deepy. Tässä ei nähnyt mua. Äläpäs nyt mitään naureskele siellä, et laita ansoja. Et laita enää yhtäkään ansaa sinne. Nyt se menee tuolla, okei, helma näkyy. Helma loistaa. Hyi, mä näen melkein se helman alle. Mä en halua nähdä se helman alle. Okei, karhuhan saa nyt tossa. No hyvä juttu on se, että se liikutti sen vähän tonne päin. Mä pääsen täältä pois. Ja sitten operationina onkin mennä. Täydellistä. Kaikki on käden ulottuvat.
tapahtumissa. Niin sanotusti tällä hetkellä ainakin. Voi räkä! Sä teit meteliä, come on, nyt se tulee tänne ja mä olin siellä, tää piha-alue on mukavan turvallinen, olin just sanomassa, mutta ei ole turvallinen, kun Granny Crew tulee nyt tänne. Hello Granny, mä oon täällä tunnelissa, nääksä mua? Eikö sä oikeesti näe mua Granny Crew, koska mä näen sut todella hyvin. Et laita ansoja sinne. Ai sen käsi, okei. Okay. Meidän armas Granny Crewmme. Laittoi jonnekin ansan ja hänellä on probleemoja näemmä. Se huijas mua. Se yritti huijata mua. Se oli se, että joo, mä menin nyt tästä ovesta, mutta en mä mennytkään tästä ovesta. Tule vain tänne. Mä menin ovesta sisälle. Okei, nyt Granny Crew, jos sä menisit siitä ovesta sisälle, mä olisin jo erittäin happy. Minä sä oot? Toi sun oven avaaminen näyttää todella tuskalliselta. Ja nyt se työntäisi, että tule jo mumma. Mä en tiedä, kuuluuko tosta ääni, jonka Granny Crew kuulee, joten mä menen varan vuoksi tänne piiloon. Okei, se kuuli sen. No niin, hyvä, että menin piiloon varan vuoksi, muuten mä olisin saanut... mä olisin saanut ties minkä halvauksen, kun mä olisin säikähtänyt, kun Granny Crew yhtäkkiä tulee ulos. Mut joo, sieltä tuli Playhousen avain. Täydellistä, tai I don't know, onko se täydellistä, mutta ihan nice. Ja mä yritän tosiaan päästä autolla pakoon. Fit Granny Crew, joten saa nähdä mitä tästä tulee, koska tää peli vaan pidentää itteensä, että niinku tuntuu ihan kuin tätä ei, niinku pientä tätä ei pääse enää millään läpi, vaan sen takia, että tää peli on niin pitkä. Oh my, Granny Crew olikin siellä! Mä en tiennyt, että sä kuulet sen lankun äänen, come on please! Mä oon täällä piilossa, et näe mua, mä oon Okei, mä en tiedä, että tosta lankusta kuuluu ääntä, koska ennen se ei oo ikinä välittänyt tosta lankusta, mutta okei, ihan kuinka vaan, Granny Crew, ihan kuinka vaan. Granny Crew oli tulossa just tuolta kellarista mua vastaan. Hyi kamala, mikä painajainen. Mä en tiennyt, että Granny Crewta kiinnostaa autot. Niin kuin siinä määrin, että se niin kuin oikeasti kävelee tänne niin kuin omatoimisestikin sillä, my car, stylella, mutta no ei kai siinä saa. Mummujakin kiinnostaa autot. Tai ketä lystää saa kiinnostaa autot, mua ne ei kiinnosta niinkään pätkääkään. Toi on hyvä valhe, nimittäin sä et näe mua, Granny Crew. Jos sä näkisit, mä olisin saanut jo mailasta päähäni näin, vinkki vinkki. Granny, mä tiedän, että sä näit mut, mutta onko sun pakko säikytellä mua? Tää oikeesti tykkää tehdä semmosia vitsejä mulle, että joo, mä lähdin poispäin, mä tuun sua päin. Mä silleen, please go away, I hate you really, really much. No niin, my elämäni ase on täällä pelastamassa meitsin. No niin, Granny Crew, tänne näin, mulla on sulle yllätys. Yllätys, sanoisinko. 2 minuuttia pois tieltä, mummo! I don't like you! Vaikka onkin todella herttäisen näköinen nukkuvan, sun hampaat näyttää siltä, että ne mädäntyy sun suuhun, mutta anyways, mulla on auto korjattavana, sä oot pahasti mun tiellä, niin voitko väistää? Sori, mä en haluaisi olla kovakourainen sua kohtaan, mutta kun sä olet mun tielläni, niin mun on pakko olla kovakourainen sua kohtaan. I'm so sorry, Granny. Nyt me saadaan tää autotallin ovi auki, kudi, sit mua puuttuu enää aika lailla se pikku hömpylä-pömpylä. Ja sit mua puuttuu bensa ja me ollaan ready to go. Nice. Nyt mulla on tää bensa ja let's do this. Toivottavasti Granny Crew tuu matkalla vastaan, koska se olisi kriippaavaa, koska tää on meidän viimeinen ainesosa niin sanotusti, mitä me tarvitaan tähän autoon. Ja sit me päästään pois täältä. Mutta jos Granny Crew tulee vastaan, niin sitten se on ikävämpi juttu, koska
Granny Crew ei ole mukava mun Monderus. No nyt näyttää hyvältä, sitä ei näy missään. Se on varmaan mennyt ulos hihuloimaan, koska se on semmonen kukkaisnainen, että se menee koko ajan ulos. Se on oikeasti kirjaimellisesti koko ajan menos ulos, mitä mä niinku täällä on ollut. Niin koko ajan, mä menen ulos, Grannyä lainaten. Ja nyt täyttää tää tankki täyteen bensaa. Voi että tää lirinä saa itsellekin vessahädän. Mutta se on nyt täynnä ja me ollaan ready to go. Granny, mä haluaisin oikeastaan, että sä tuut tänne mukaan julistamaan tätä hetkeä, kun mä lähden tällä autolla. Mulla pitäisi olla täällä kaikki. Näyttää hyvältä. Kaikkien pitäisi olla täällä. Niin haluuks Granny tulla tänne ikuistamaan tätä momenttia mun kanssani? Hän haluaa tulla ikuistamaan. Let's do this! Au, Granny! Mä ajoin sen päälle tällä autolla oikeesti! Mä en näe enää ylöspäin. Mun ruutuni kuoli. Mun kuvakulmani kuoli, kun mä kääntelin sitä äsken. Mä ajoin Grannyn päälle autolla. Sääli, että mä en nähnyt sitä. Hei, Granny, oli kiva nähdä. Kiva, että heräsit ja nytten. Bye, bye. Nyt onko se, sä ajat mun päälle ja sit sä veit vielä mun auton. Mutta pakko sanoa, että me saatiin tällä jaksolla paljon aikaan. Kirjaimellisesti me saatiin ilman Grannyä, oliko se 2 uutta lopetusta ja sitten Grannyllä 1 uusi lopetus. Kuolemisesta mä en oo löytänyt uusia lopetuksia ainakaan toistaiseksi, että sitä saa varmaan yrittää aika lailla, mutta anyways, tässä on nyt vähän kaikkea tämän uuden päivityksen juttuja Grannyn kerran. Toivottavasti tykkäsitte, muistakaa painaa sitä motiin napulaa, jos tuossa kanavalla. Muistakaa painaa tilausnapulaa, klikata niin merkkiin, siellä on 1300 plus pelivideota ja tältä erää se olisi.